एगो मीता मात Bon, t'es humain! Fuck. Mitä mä teen? Jos ois ohjain, niin kaikki olis hyvin. Mutta kun ei se toimi se ohjain, kun se on niin vammainen, että voi. Olisi paljon helpompaa pelata, mutta ei! Eiks musta tuukin hyvä laulaja? Okei, nyt mä haluan olla viisas, joten mä oon viisas tai yritän. Noni, ole viisas. Oli siinä. Nyt tulee turpaa sille kolmiolle. Nyt tulee kolmio turpaa. Illuminati.